TV5 tuo keväällä kotikatsomoihin Suomen eturivin koomikot. Huomenta. Ohjelman inserttejä juontaa näyttelijä ja muusikko Roope Salminen. Koomikot-ohjelmassa on kysymys siitä, että 6 Suomen eturivin koomikkoa kerääntyy yhteen ja syö ihan sikana ja nauraa toisille ja toistensa jutuille. Ja katsotaan vähän, että millaisia tarinoita niiden koomikoiden takaa löytyy. Niin sehän täällä on yhtään lintuja. Hei, please, kerta vielä! Ja sitten jakso kuitenkin huipentuu illalliseen ja illallisen aikana nähtävään päivän koomikolle tehtyyn yllätysesitykseen. Mulla on ilo ja kunnia tehdä tämän illan esitys. Halutaan tarjota sulle jotain vastapalveluista siitä, mitä sä oot antanut meille. Tuosta nousi nyt semmoista porukkaa ylös tuonne se verho taakse, että en mä tiedä, kyllä tämä on aika hieno jännittävä hetki. James potkukelkan muistoa kunnioittain. Koomikot-ohjelmaa kannattaa mun mielestä katsoa ihan niiden tyyppien takia, niiden henkilöiden takia. Siellä paljastuu 6 kaikkien tuntemasta henkilöstä ihan uusia puolia. Ja no, ihan pelkästään se, että Heikki Silvennoinen ja Pirkka-Pekka Petelius esiintyy yhdessä ensimmäistä kertaa ikinä tässä ohjelmassa. Tai se, että Sami Heidberg on alasti, niin jos ei se riitä syyksi, niin sitten tiedä. Uusi sarja Koomikot. Tulossa keväällä TV5.